Saa nähdä mitä tästä tulee. Lähin kotua ja alako sataamaan. Heti ei tässä nyt ole kilsu tohon rautatieasemalla, mutta sähyttääpä tähän vähäksi aikaa ja mietitään, että mitä tää nyt taas ollaan tekemässä. No siinä on Otso ja Otso näyttää ihan siltä, että se olisi taas lähdössä johonkin. Nyt oltais taas menossa ruskaan ja en tiedä. Saa nähdä mitä tästä tulee, kun mies ei oikein ole siinä täydessä iskussa, missä ehkä pitäisi olla. Ja se on ollut niinku viikon ajan semmonen huono olo ja vetämätön olo. Ja vähän mahaa sekaisin ja vähän semmoista flunssaa ja muuta pukkaa. Ja varmaan ääni on nytkin vähän painoksissa, mutta kuumetta ei kuitenkaan ole. Niin lähdetään ainakin kokeilemaan, että mennään Helsinkiin. Mutta saa nähdä. Kun sinänsä kiinnostais, kun toi reitti tänä vuonna Ruskassa on aika mielenkiintoinen. Lähtöhän on siis Helsingin Olympiastadionilta, teemana Olympia tuli. Ja sitten ensimmäinen pakkopiste on Kurikassa. Sitten Pallastunturi huipulla, eli Taivaskerolla, missä Olympia tuli sytytettiin vuonna 1952. Sitten pitäisi käydä Kivelion kalassa, mikä on Porttipahden ja Lokaan välissä paikka, missä on tuo olympiapainija Pertti Ukkola galleria. Ja sitten pitäisi sieltä hilipasta Tromsaan. Ja sinne ei saa mennä suurinta tietä, vaan pitää mennä sitten joko Kiirunan tai sitten Masin kautta. Masi on pikkuinen kylä tuolla Kautokeinon ja Altan välissä Norjassa. Ja Helsingistä kun lähdetään, niin sitten pitää käydä vielä muutama paikka mutkittelemassa tuolla Helsingissä, jotka liittyy olympialaisiin. Ne ei ole samat kaikille, vaan sulla on määrätty tietyt pisteet, missä just sun pitää käydä. Niitä on 4 eri vaihtoehtoa sitten, missä pitää käydä joku 3-6 pistettä. Mutta tosiaan, tässä ei ole hirveästi aikaa ennen kuin junaa lähtee. Ja täällä tosiaan sopivasti sateelee, aika märkää on. Ehkä mä ennakoin jotakin. Täällä on niin oikeasti semmonen intiainen kesä, että ne hellepäiviä ja sun muuta, että ihan niin oikeasti pelottaa. Ja just kun ruska alkaa, niin alkaa vesisateet ja tuuli kääntyy aivan täysin vastaiseksi. No tää menee just niin kuin pitääkin, eikö vaan? No, setti on suunnilleen sama kuin viime vuonna, mutta nyt on ensimmäistä kertaa munkkitikut. Aerotikut, aerobaarit, lepuuttajat, miksi näitä nyt sanookaan. Mutta nämä on munkkitikkuja, kun näihin voi ripustaa munkkeja tohon noin. Paitsi nyt ei voi, kun siinä on valot. Anyway, ja siinä on sitten niin kämppä tuossa. Niin siihen sai paljon enemmän tilaa tänne väliin, kun ennenhän mulla oli sitten tässä poikittain ohjaustangossa laukku ja siihen ei saanut paljonkaan tavaraa. Niin nyt on saanut siirrettyä sinne tavaraa ja otettua ehkä vähän enemmänkin juttuja mukaan. Mutta pääpiirteittäin aika sama homma. Tällä pyörällä on nyt ajettu semmonen 43-44 000 kilsaa. Ja saa nyt nähdä. Lähdetään kokeilemaan, saisiko tähän vielä muutaman kilsan päälle. Mä tuossa testipakaatessa niin punnasin pyörää ja silloin se ei ollut ihan täynnä, että puuttu vielä ihan pikkusen juttu. Se oli 18,5 kiloa ilman ruokaa ja ilman vettä. Että kun tähän vedes pistää, tähän menee nyt 2,6 litraa ja jotakin ruokaa, niin varmaan ollaan sitten siellä 21-23 välillä. Mutta joo. Olisi 18 minuuttia aikaa junaan lähtöön ja vähän meinaa olla märkä. On se kaunista. Silti vaikka on tämmönen sää täällä Oulussa, niin tossakin on ajanut 1370 pyöräilijää. Joo, komia sään tosiaan pukkasin ja tässä on semmonen 17 minuuttia aikaa junaan lähtöä, ei oo mikään kiire. Onneksi. Nyt on vasta tuulikin. Paljonko meillä on lämpötila? Näkyykö tuolta? 14 kun se näyttää. Joo, 14 astetta lämmintä. Oi voi! Ja koska meillä on 14 astetta lämmintä, niin voi aivan hyvin ajaa lyhkäisille. Viime vuonnahan mulla ei Ruskassa ollut edes lyhkäisiä ollenkaan mukana. No niin, siinä olisi juna. IC30 lähtee 15.30. Ja täällä ei enää pyöräsymboli. Tämä on meidän paikat täällä. Mitä luulet, että se on? Tässä ei oo paikkoja.
No niin, tämähän alkoi hyvin, eli vielä onneksi muutama minuutti aikaa junaan lähtöön, niin vaunussa 1 tuolla päässä ei olekaan pyöräpaikkaa, koska ne on vaihtanut vaunua. En ole ikinä tämmöstä nähnyt, kun mä oon aina ottanut siihen vaunuun 1, mutta siellä on niin paljon paremmat ne pyöräpaikat, ja mä en tiedä yhtään, että onko tuolla 4 vapaana. Konnari meni tosta nyt selvittämään jotakin, onneksi tässä on kuitenkin vielä 5 minuuttia matkaan lähtöön, sieltähän hän tulee, niin katsotaanpa mitä keksitään. No niin, täällä vaunussa 1 pitäisi olla perhehytti vapaana. Katsotaan. 4 hengen perhehytti vaan, että mä en tiedä miten mä mahun siihen tän pyörän pituuden kanssa, mutta se on jossain tossa noin. Katsotaan. Uusi yritys. Tämä tosiaan herätti vähän mielenkiintoa ja kummassa, kun tossa ei tosiaan ollut pyöräkuvaa, niin mitä normaalisti on. Tää hetkessä toi pyörä tohon. Ja sitten se on niinku tämä. Joo, tästä tulee mielenkiintoista. Tää ovi ei pysy itsestään auki, sitä pitää koko ajan pitää. Nuita ei voi taittaa mihinkään. No, nyt juna lähtee. Mutta tämä varmaan saa jotenkin sillä tältä pistää ainakin toisen renkaan tohon penkille. Se ilmeisesti Connorille sopii. Ja vaunussa 4, missä olisi pari roikkupyöräpaikkaa, niin siellä on jo pyörä. Ei mahu. Vaunussa 1 on siis normaalisti 2 pyöräpaikkaa. Tossa noin. Mutta eipä ole nyt. Ilmeisesti nyt on täytynyt vaihtaa se vaunu, eikä ne ole koskaan sinne jaksanut ajatella, että tässähän joku pyöräkin mahtuu. Mutta täällä nyt sattuu olemaan nämä 2 hengen ja 4 hengen hytit vapaana ja ne antaa sitten mulle tämän ja Otso on täällä nyt tällaisella hienolla patentilla. Ei kuulemma haitannut. Mennään renkaat tohon penkille. Ottaa tuo pullo tuolta alhaalta pois, että se ei ota kiinni pöytään. Nää alkaa hyvin tämä ees. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Huomenna olisi lähtö kello 19.46 Helsingin Olympiastadionilta. Saa tulla sinne. Ja totta kai seurantakin löytyy. Laitetaan tohon videon kuvaukseen alle sitten linkit, mistä voi seurata meidän matkaa. Kohta vedetään taas, tai ehkä vedetään taas, tai miten tää menikään.